Näitä. Moi, mä oon Mira. Ja mä Ninko. Ja Me käytiin äsken vähän shoppailemassa. joo. Ja tossa on meidän molempien ostokset yhteensä. Sä ostit tän Prismasta. Okei. Ota. Ai mun eka. Ota molempien nää. Okay. Me ostettiin eka penaalit. Mun pikkuveli me piirrettiin sille tuliaisia. Eli futis. Mulla on tämmönen tummasininen, missä on tämmösiä. Ja minkä värin tää Se on on? musta. Jossa on tällaisia perhosia, jotka ovat vihreitä ja liiloja. No sinisiä. Ja sitten ostettiin Snackseja. Sitten tällaiset, nää. Nää on mun. Nää. Missä mun on? Tossa. Ja sitten se sinne bussiin ähkytä nyt. Me ostettiin tämmöset. Koska mä en pysty keskittyä kolman niinku... Miten on? Ilman... Tuolla jotain puristavaa stressilelusia. Ja mä jätän sen nyt käteen. Ja mä varmaan nytkään pystyis keskittyä. Sitten Noin sun. ostin tämmösiä. Ja mä ostin nää. Joo, mulla on tässä 10. Ota nyt tätä. Ja tässä on... Ostitko säkin näitä kumeita? Tässä on jo oman kuman kumit. No Jos sä on ostit sun. Mutta ostitko sä näitä samoja kumeita? Ihan sama, mutta tässä on mun kumit. Sitten mä ostin alleviivaispussit. Joo. Tässä on varmaan ei oo. Sitten mä ostin 2 mustaa stabiloa. Toinen on ohutunen ja paksu. Ois sun. Enkö mä ostin tänne? Okei, mä ostin tällaisen sinisen. Tää nyt näyttää aika siniseltä nyt tossa kamerassa, mut se on turkosi. Nää on Miran myös. Mira osti 2 tämmöstä kumia. Ja Niin tässä tämmösiä. on kumi. 3. kumi. Niin mä otan tän sit joo. sitten mä ostin vielä Mä en mene ykkösosassa. Tarroja. Niin, ja sitten Mira siis osti vielä tuon. Niin, nää on huonommat. Nämä on paljon paremmat. Sä otat ne huonommat mulle. Mä annan noin huonommat, mut siinä on enemmän. Ei haittaa. Ei se haittaa. Ei haittaa. No, niin, mut ja sitten joo. Oota. Mä näytin sen jo. Niin, mut mäkin ostin tällaisen, mut vaan valkosuklaan. Mäkin ostin tommosen ja valkoisen. Ikakin osti. Niin. Joo, mut me syötiin ne kadulla. Kirjaimellisesti kadulla. Siis se kauppakeskuksen edessä. Niin, mut ei muuta, koska mä en osta jätskiä. Mä en käy. Nyt mä syön näitä. Niin hyvästi.